Ärade president, jag vill tala finska. Esittelen elinkeinovaliokunnan mietinnön koskien Pohjoismaiden kaivosteollisuuden kestävyyskriteereitä. Kaivosteollisuus Pohjoismaissa ja maailmalla kehittyy tällä hetkellä voimakkaasti. Ruotsissa odotetaan kaivosten lukumäärän nousevan muutaman vuoden sisällä, 16-46. Monet maat kokevat, että tärkeiden metallien, mineraalien, turvallinen saatavuus on kasvun ja uusien työpaikkojen saamisen ehto. Kilpailu kovenee ja näiden luonnonvarojen jahtaminen aiheuttaa uusia konflikteja ja ongelmia. Konflikteja esiintyy esim. Alkuperäisasukkaiden, maanomistajien ja muiden elinkeinojen, esimerkiksi turismin kanssa. Usein myös ympäristön suojelusta huolehtivat tahot ajautuvat konflikteihin kaivosyhtiöiden kanssa. Jotta nämä konfliktit voitaisiin ratkaista, ehdottaa elinkeinovaliokunta, että pohjoismaiselle kaivosteollisuudelle laitetaan kestävyyskriteerit. Mutta miten määritellään kestävyys? Yleensä puhutaan seuraavista aspekteista. Ihmisen terveys, biologinen monimuotoinen luonto, kulttuuriympäristö ja historialliset arvot, ekosysteemin pitkäaikainen tuotantokyky, hyvän luonnonvarojen hallinta. Kanadalaisen Fraser-instituutin mukaan Ruotsi on tällä hetkellä attraktiivisin maa kaivosten perustamiseen, ja Suomi tulee toisena. Pohjoismaat johtavat maita EU:n alueella kaivosteknologiassa, ja Pohjoismaissa on niin ikään parhaiten saatavilla useita tärkeitä metalleja. Kaivosteollisuus on globaalien toimijoiden globaalia liiketoimintaa. Kaivosteollisuuden kestävyyskriteerien tulisi ihanteellisesti olla globaaleja. Näin toteavat myös useat tahot, joita elinkeinovaliokunta on kuullut valiokunta ehdotusta valmistellessaan. Kaivosteollisuus ei tietenkään ole täysin ilman säännöksiä tällä hetkellä, kansallisesti eikä kansainvälisestikään. Kaivosten usein huonoa mainetta voitaisiin kuitenkin parantaa laatimalla kriteereitä, joihin kaivoksella olisi mahdollisuus tukeutua. Elinkeinovaliokunta ehdottaa, että Pohjoismaiden neuvosto suosittaa Pohjoismaiden ministerineuvostolle, että se laatii Pohjoismaiden kaivos- ja mineraaliteollisuuden kestävyyskriteerit esimerkiksi julkilausumana tai julistuksena, jossa määritellään vastuullinen kaivos- ja mineraaliteollisuuden edellytykset sekä ympäristön että yhteiskunnan näkökulmasta pohjautuen kansallisiin ja kansainvälisiin sääntöihin ja kokemuksiin. Että sen tavoitteena on, että kaivos- ja mineraaliteollisuuden kestävyyskriteerit sisältävät pohjoismainen julkilausuma kautta julistus voi toimia EU:n ja kansainvälisten säännösten pohjana tulevaisuudessa. Että kriteereissä otetaan huomioon muun muassa luonnon, vesiensuojelu, alkuperäisväestön oikeudet, paikalliset asukkaat, elinkeinot, kaivostyöläisten turvallisuus ja oikeudet, sivumateriaalien olennainen käsittely, korvausvastuu vahinkojen yhteydessä, infrastruktuurin sekä koulutus- ja osaamistarpeen käyttäminen. Että kaikki asianosaiset toimijat osallistetaan työhön ja että ne jakavat aktiivisessa vuoropuolessa keskenään kokemuksia, osaamista, edistävät avoimuutta tavoitteena vähimmäistään esimerkiksi kielteisten ympäristövaikutusten toistumisen vaara.